aika pääsiäisen jälkeen. Olemme saaneet viettää kirkkovuoden suurinta juhlaa, pääsiäistä. Herätä pääsiäisaamuun, joka on kaiken valon, ilon ja kuolemanvoiton aamu. Juhla isolla J:llä. Jeesus on noussut kuolleista, kuolemallaan kuoleman voitti. Pääsiäisen jälkeisenä torstaina kirkoissa luetaan Markuksen evankeliumin 8. luvusta, jossa kerrotaan näin. Kun Jeesus oli varhain sapatin jälkeisenä päivänä noussut kuolleista, hän ilmestyi ensiksi Magdalan Marialle, josta hän oli ajanut ulos 7 pahaa henkeä. Maria lähti sieltä ja vei sanan Jeesuksen seuraajille, jotka itkivät murheissaan. He eivät kuitenkaan uskoneet, kun kuulivat, että Jeesus eli ja että Maria oli nähnyt hänet. Tämän jälkeen Jeesus ilmestyi hahmoltaan vieraana 2 heistä, kun he olivat kulkemassa pois kaupungista. Myös nämä menivät viemään toisille sanaa, mutta heitäkään ei uskottu. Viimein Jeesus ilmestyi myös 11 opetuslapselleen heidän ollessaan aterialla. Hän moitti heidän epäuskoaan ja heidän sydämensä kovuutta, kun he eivät olleet uskoneet niitä, jotka olivat nähneet hänet kuolleista nousseena. Hän sanoi heille, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Joka sen uskoo ja saa kasteen, on pelastuva. Joka ei usko, se tuomitaan kadotukseen. Kun Herra Jeesus oli puhunut heille tämän, hänet otettiin ylös taivaaseen ja hän istuutui Jumalan oikealle puolelle. Opetuslapset lähtivät matkaan ja saarnasivat kaikkialla. Herra toimi heidän kanssaan ja vahvisti sanan tunnusmerkeillä. En yhtään ihmettele, ettei Jeesuksen ylösnousemusta heti uskottu. Ihmisiähän nuo opetuslapsetkin vain olivat. Ei kuolleista herääminen ollut eikä ole mikään tuttu juttu. Jeesus oli heille tästä kuitenkin kertonut ennen kuolemaansa ja moittikin opetuslapsiaan epäuskosta heille ilmestyessään ylösnousemuksensa jälkeen. Vähän niin kuin vanhemmat saattavat sanoa lapsilleen, kun jotain todella tapahtuu, että mitä minä sanoin, olisit uskonut vaan. Kaikki tapahtui juuri niin kuin oli kerrottu. Siihen saamme turvata jokaisena päivänä. Suru muuttuu iloksi, musta muuttuu valkoiseksi, synti muuttuu armahdukseksi, kuolema muuttuu ikuiseksi elämäksi. Ole siunattu tänäänkin.